Omaishoitaja on henkilö, joka pitää huolta perheenjäsenestään tai muusta läheisestään, joka sairaudesta, vammaisuudesta tai muusta erityisestä hoivan tarpeesta johtuen ei selviydy arjestaan omatoimisesti. Yleensä hoivan kohteena on omat vanhemmat tai puolison vanhemmat, mutta hoivan kohteena voivat myös olla oma puoliso, aikuistuva, vammainen tai erityishoitoa vaativa lapsi tai joku muu läheinen, joka vaatii huolenpitoa ja apua. EU:n tasolla, kun ajatellaan, niin tämänhetkisistä 27 jäsenmaasta niin on laskettu, että jopa 80% siellä annetusta pitkäaikaishoidosta on omaishoitajien varassa. Eli me puhutaan todella suurista ja merkittävistä määristä ja merkittävistä asioista niin yksityisten kansalaisten, omaishoitajien kuin yhteiskuntienkin kannalta. Olen ollut 7 vuotta poikani Elmon omaishoitajana. Osan aikaa 2 pätkässä olen tehnyt töitä ja ne on ollut päivätöitä. Ja ennen lapsia olin 3-vuorotyössä, jonka jouduin lopettamaan, koska 3-vuorotyön yhdistäminen on hankalaa. Työn ja perheen yhteensovitus koskee todella monenlaisia elämäntilanteita. Ja on jokaisen työnantajan etu, että perhe erilaisissa vaiheissaan otetaan huomioon työpaikan käytännöissä. Perheellä voidaan tarkoittaa lapsiperheitä, mutta perheeseen kuuluu myös iäkkäitä omaisia, puolisoja, muita läheisiä, joiden hyvinvoinnista meillä on myös vastuu. Perheystävällisyys tarkoittaa työpaikoilla sekä tekoja että asenteita. Työnantajan on toki odotettava lainsäädäntöä ja mahdollisia työehtosopimusten sisältöjä, mutta myös jokaisella työpaikalla on mahdollista tehdä työpaikkakohtaisia ratkaisuja. Huomioidaanko teillä Matti ja Liisa-koti Oy:ssä työntekijöiden perhetilanne? Kyllä huomioi ja sitten työntekijät, meillä on sellainen pihko, johon voi laittaa toiveet, että jos on lääkärissä käynti ja kaikki, on joustettu. Ei ole vaikea ymmärtää, että mikäli näitä tämmöisiä vastaantuloja ja joustomahdollisuuksia ei työpaikalla ole, niin voi käydä niin, että omaishoitaja joutuu jättämään työnsä. Ja se on kaikille osapuolille raskas vaihtoehto. Suomessa on monenlaisia työpaikkoja. Osa kuuluu edelläkävijöiden joukkoon. Työpaikalla on jo ymmärretty, että työn ja perheen yhteensovitus on itse asiassa liiketaloudellista toimintaa. Omakohtaista kokemusta on seurannut tässä muutaman vuosien varrella, että se on tosi raskas työ, mikä ei ihan ulkopuolinen heti pysty huomata. Ja haluan vielä työnantajana tämä asia korostaa tulevaisuudessa. Onko tässä? Omaishoitajuus on ammatti, mutta siihen ammattiin opitaan vain työn kautta. Tämä työ, jota minä teen, tämä hoitajan työ, merkitsee minulle aika paljon. Että minä olen sitä mieltä, että se meidän perheen hyvinvointi lähtee siitä, että minä teen työtä. Työelämän kehittäminen nykyistä joustavammaksi hyödyttää sekä työikäisiä omaishoitajia että työelämää. Työpaikan hoivaystävällinen työkulttuuri lisää omaishoitajien jaksamista ja sitoutumista työhönsä. Pienilläkin asioilla on mahdollista tukea työn ja omaishoitajuuden yhteensovittamista.